Persuksi. Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaan? Perhana! Mitä sä... Mikä tää haisee? No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tolla tavalla ihmisiä säikyttelemään. Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Seppo Taalasmaa. Suoni kohjut. Sitä paitsi, no eihän sitä kukaan tuolta takahuoneesta huomaisi. Saisit sinäkin osas. Saanko huomauttaa, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Täällä se on turvassa niin Elinalta kuin muiltakin. Tää kaappi on ollut käyttämättä vuosikausia. Tää alakaappi on paljon parempi. Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Saanko huomauttaa, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Minä yritän murtautua puustiselle. Pullo. Elinaa. Miten helkkarisen tämmönen voi olla edes mahdollista?